Tervetuloa katsomaan SPP:lle 2015 highlightseja. Highlightsen pääosaa tällä kertaa näyttelee Jesse Liimatainen Trivokasta numerolla 44. Highlight Porin kierroksella Field Fighter vastaan Trivoka. Tilanne 3 vastaan 3. Siellä on Trivokalla ehkä hivenen paremmat paikat kuin Field Fighterilla. Nyt sieltä tippuu Field Fighterilta yksi henkilö pois. Teillä 2 vastaan 3 nyt Liimatainen, mutta juoksu alkaa hakea sen Snake-miehen pois sieltä. Tilanne on hetkessä 3 vastaan 1 Trivokan hyväksi, ja sinne jää vielä pesään Field Fighterin pelaaja. Liimatainen hakee sekin pois. Erinomaisesti pelattu Liimataiselta tuo pisteen viimeistely. Sinne tulee Liimatainen napille. Hieman tuomarit sinne tsiikailee, löytyykö sieltä hittiä vai ei. Mutta tämä olisi highlights, jos sieltä hittiä löytyisi. Siinä Liimatainen pelaa ensin teltan puolelle, kun siellä ei mitään oikein tapahtumia ole, vähän tuumailee sinne Snakein puolelle välillä. Sitten jatkaa pelaamista telttapuolelle, erinomaisesti estää sen teltta 2 etenemisen, lukee pelitilanteen ja hakee sen Snake-miehen pois sieltä ja se antamaan pesälle painetta, kunnes hakee sitten sen pesämiehenkin pois. Erinomainen tripäkki Liimataiselta. Mies on uploadinsa ansainnut.